Starcraft 2 turnaukseen, vuositurnaus 13 vai 14 tällä hetkellä. Ja taas kaikkien yllätykseksi 3 Zerg-pelaajaa jäljellä täällä näin Suomeen edustamassa. Nyt ollaan Loserbrandin finaalissa, näyttisi olevan Zuckeliang ja Puppeliini siellä vastassa. Se on aivan oikein. Ja täällä on tosiaan, kuten huomaatte, juontaja, Futser-johtaja. Jäi vähän väliin, nyt ei päästy mies sen pidemmälle. Zuckeliang vedi pidemmän korren. Mut mä oon teistä losereista paras. Totta, mutta me molemmat voitettiin sut. Et eikö se ole jonkinlainen? Mut silti mä oon paras. Silti voitettiin sut. No, oli vähän semmoista alkuruostetta siinä ehkä. Joo, Totta. luonnollisesti. Mä katselin itse asiassa, niin avasi Excel tuossa vähän aikaa sitten, että viime pelistä on varmaan 9 kuukautta aikaa ja sitä entisistä pelistä 2 vuotta. Se on mun mielestä ihan kunnioitettavaa. On. Oli kyllä hauska pelaa pitkästä aikaa. Kyllä se niinku pienemmissä annoksissa menee, et sit jos vähän enemmän alkaa pelaa, niin se kyllä se menee sattuu siellä. unistalliin taas kun. Se on pelaa hyvää rotua, niin se on hauskaa se hetke. No en mä tiedä hyvää rotua, siis rehellisesti sanottuna mun mielestä Starcraftin pelinä on... Siellä on semmoinen fundamentaalinen ongelma siinä jutussa, että halutaan tehdä täydellinen peli verrattuna esimerkiksi muihin videopeleihin niin kuin Dotaa tai vaikka jossain määrin LoLiin, jossa niin kuin yritetään koko ajan kehittää peliä eteenpäin ja saada uutta niin kuin sinne muutetaan, ei nyt Starcraftin karttajuttu on ehkä huonosta, että Dotassa muutetaan karttaa, muutetaan herroja ja muutetaan kaikkea, koko ajan lisätään uutta systeemiä sinne. Ehkä se ei ole kaikista balansseissa olevaa juttua, mutta se saa niin kuin ihmiset pysymään siinä asiassa monta vuotta ja mä haluaisin, että Starcraftiin tulisi enemmän semmoista. Valitettavasti ei ole tullut. Vikingit sai vähän damakea lisää, mutta se ei pelasta meitä. Täällä oli chatissa kans tärkeä kysymys, että onko Enpon ja Futserin beefi selvitetty? No mä en oikeastaan ihan varma tästä beefistä, koska mä ymmärrän, että mä oon varmaan joskus aiheuttanut jotain, mutta mä kattelin esimerkiksi karsintapelit, kun Luolis ja Empo selosteli tuossa noin. Aina kun mä voitin, niin Empon naama oli kuin norsun vitulla, ja aina kun mä hävisin, niin siellä oli semmonen $30 hymy. Mä oon tälleen vaan Protoss-pelaaja sympatiat tuntuu, et ei oo mitään henkilökohtaista, on pelkkää... En tiedä mitä termi tässä käyttää, mutta ei mitään henkilökohtaista. No siis kyllä mä ymmärrän, että tämmönen low IQ voittaa niinku... Mutta joo, Biffi on... Mä oon julkisesti valmis poistamaan Biffin meidän väliltä ja olemaan taas tälleen yhtä suurta perhettä. No niin, tuolta tuli tuottaja sanomaan, että mikrofoni oli huonosti. Mitäs? Puppu vastaa Zuckeliang. Onko teillä suosikkia ja kenen veikkaatte voittavaa? Et niin kuin sanotaan, on sydämen veikkaus ja on aivojen veikkaus. No siis... Mä toivon, ihan oikeesti. Mulla on pientä beefiä Zuckeliangin kanssa. Esimerkiksi se pieni paussi oli tossa noin, jolla mä muistin taas mun niinku mielen, että minkä takia Zuckeliang ei oo koskaan ollut mun lempipelaaja. Tauko tuli ja painettiin sitten revindi siihen peliin. Zuckeliang sanoi adminille 4 kertaa, että muista nyt tarkistaa sitä Futserin näyttöä, että se ei tee mitään tuhmuuksia siellä tai kato mitään sieltä replasta tai yhtään mitään vastaavaa. Ja mä vaan hymyilin siinä ja olin silleen, että vittu tuu siihen peliin nyt helvetti, mä haluun nussia. Joo no, jos Futser on Pupun puolella, niin mä oon sit Zuckeliangin puolella. Zuckeliang on mun sydän ja mun aivot ja 3-0 Zuke, helppo. Mä sanoin, että sydän sanoo Pupu, aivot sanoo Zuckeliang. Sinällään se on, että mä luulen, että Zuckeliang on ainoa pelaaja tässä turnauksessa jäljellä, joka pystyy haastamaan Miksunes jotenkin. Mutta vaikeeta on. Sanotaan näin, että kyllä toi meidän nuori Zerg Toivo näyttää vähän dominoivan täällä näin, mutta en tiedä, me odotetaan nyt tässä pelin alkua kans. En tiedä mikä kestää, ehkä mappivetoa vähän väärä, ehkä Futserin lonkerot on tippunut siihen pöydälle, niin niin sit täytyy siivota. Kuka Itse tietää. asiassa mä olin aika siisti tällä kertaa. Okay. Chatista tulee kysymys, onko kaikilla beefia Futserin kanssa? Siis ei kaikilla oo. Yleensä ne, kello on beefia, on joko Zerg-pelaajia tai Protoss-pelaajia. Mutta tiedätkö, mä oon ok sen beefin kanssa. Niin kun mun mielestä mä oon jopa puhunut tästä paljon, että tässä on enemmän beefiä ihmisten kanssa. Kuin kiva olisi puhua niistä beefeistä tässä katsojapöydässä siitä, että otetaan tossa pieni kuva ennen niin kun McGregor tulee katsomaan Serralia tossa noin ja ollaan punnituksessa ja katsotaan silmiä ja toinen näyttää vähän nyrkkiä siinä ja olisi ihan hälyttömän siistiä, mutta jostain syystä meillä ei ole enemmän semmosia. Eli pointti on se, että ei laita vähemmän beefiä, laita lisää beefiä. Just näin. Mut mä ymmärrän kaikki mua kohtaan olevat beefit. Niin mä sanoin sulle, että
Me tavataan tuossa turnauksen jälkeen Aleksanterin Joo, kadulla. mä otin naaman mun bodyguardiksi, saatin luoliksi. Joo, me varmaan hävitään. Toi oli kyllä niinku, sulla olisi ollut tossa niinku parempiakin bodyguardeja, se olisi ollut Herbe esimerkiksi, mutta ei kelvannut. Luottomies. Ja pointti ei ole se, että voittaa, vaikka on reilu peli. Just näin. Missä meidän peli on? Kato, No niin. sieltä tulee hieno logo. Karttana onkin Ocean Porni Light Editioni täällä näin. Ja selostajana on Divines ja Serral ja Speedy Masa. On muuttunut nämä kaverit sitten viime näkemään. Kyllä. Vasemmassa yläkulmassa on sitten niinku Zukkelijangi tuolla noin Poker. Siinä se on. On komeen näköinen. Ja oikeassa alakulmassa Mikromaniaksin viimeinen edustaja, punainen Pupu. Wow, on se komea mies. Hienon paidan kanssa. Joo, CVC ihan kiva matchup, melkein joku PvP. No rehellisesti mun mielestä on varmaan... No siis on se PvPtä kivempi, mut niinkun... PvP on ihan hirveet. Mä oon samaa mieltä. Siis mieluummin mä katsoisin meksikolaisia kartellivideoita, kun pelasin PvP. No kyllä mä oon niihin aika usein itse asiassa kattonut iltasaduksen, että ei se nyt niin pahaa ollut. Mut siis, tässä tää on tää matsi. Tiedättekö mitä, tuli vähän aikaa sitten, tietysti peli Age of Empires 4 tuli vähän aikaa sitten. Joo. Ja siinähän on vähän semmonen systeemi, että siinä ei oo semmoista main racea olemassa, että kaikki vähän pelaa kaikkia rotuja. Mitä mieltä te olisitte, jos StarCraftiin alun perin olisi tullut semmonen idea, että jokainen pelaa kaikki? Mä luulen, että Morro olisi ollut God. Ei, mutta niin on se ajatukseltaan huono, koska mun mielestä se olisi tehnyt Averagesta niin tästäkin pelistä paljon viihdyttävämpää. Sinällään joo, mutta sit se on vähän sellainen ehkä, että rotu ei olisi tarvinnut enemmän. Mä olisin ymmärtänyt, että on jossain Warcraft 3 ehkä. Siis AOSsahan nyt ihan tulee koko ajan lisää rotuja Niin. käytännössä. Niin ehkä vaan 9 matchup on kuitenkin aika vähän, että ne nyt oppii kaikkia. Ei se ole niin ihmeellistä. Mun täytyy muuten Futser tässä vaiheessa kysyä, että Pupulla on tossa 2 T-paitaa ja huppari päällekkäin. Onks tuo huoneessa noin kylmä? No mä olin T-paidalla siellä, mä otin mun hupparin pois siellä, kun siellä oli niin kuuma. Mut toisaalta se johtui siitä, että mä olin siellä. Totta. Pelistä jos puhutaan, niin aika standardit avaukset molemmilla. Mä annoin Pupulle special taktiikoja ennen tätä peliä, mutta en tiedä kuunteleeko se niitä. Mutta ei tässä nyt vielä toistaiseksi mitään ihmeellistä tapahdu. Ne on molemmat tekee 2 Queenia, Zerklingei, Drone, Speedy. Eli ihan normaalisti mennään tähän. Mä en tiedä, midgameen ainakin, jos ei kumpikaan nyt vaan painat Z-nappulaa pohjaan ja päättää, että tässä ei tehdäkään Dronea, koska Zerkki pystyy No Zukkelijangi laittoi sen. 3. Hatcherin tonne jo. Siellä on, se on ainoa ero näiden pelaajien välillä tällä hetkellä. Mut se tuntuu siltä, että kyllä Pupukin haluu sen laittaa tässä kohta maahan, koska ei oo mitään niinku roach-tekkiä, ei oo hirveästi aloitettu lingejä. Toki siellä on nyt ihan järkyttävä suppliblokki, mutta tuntuu siltä, että Pupu haluaisi sen vielä maahan. Joo, siinä vaan tehdään muutama drone enemmän ja sen jälkeen otetaan 3, mutta loppujen jälkeen kun molemmilla on 3 hatcherit valmiiksi, niin ei tässä mitään isoja ekonomisia eroja pitäisi olla. Zuken aloittaa 6 Zerklingiä, mutta ei nyt Pupun pitää kuolla tän tai mitä. Se on vaikka Queenit ja on Evo Chamber muurit, niin KPS pystyy ja olet turvas. Roach Warrenkin on otettu Pupulle, niin Pupu nyt päätti, että ei nyt haluta kuolla mihinkään, otetaan mieluummin varman päällä. Eikä pieni ekonominen tappioasema, mutta se on ihan ok. Luetaan siihen, että pystytään sit outplayaa Zuke Nyt myöhemmin. täytyy kyllä tässä vaiheessa sanoa, että vanha setä on täysin väärässä asiassa, sun ei kuole mihinkään. Toinen teki 3. Hatcherin tonne justiinsa, niin ei siellä olla kyllä kuolemassa yhtään mihinkään. Vaan lähdettiin tekhaamaan mieluummin ja se laitettiin Evo Chamberi pystyyn ja tehdään Roach Warrenin kanssa. Koska laitetaan Roachin speedi, tulee varmaan joku pikku upgrade tohon noin. Ja lähdetään pienelle timing puskulle. Sinällään joo, mutta mä oon itse asiassa vielä siinä mielessä eri mieltä. Mä luulin, että täältä oltais menossa Mutaliskiin. Ei oo Mutaliski, siellä on kuulehan poikaseni 2 kaasua otettu. Mutaliski vaatii 4 kaasua. Totta. 3. kaasu kyllä tulos. Ja No. tripla Evo Chamber. No, nyt tehdään vasta Roacheja. Tuo Tripla Evo, se on kyllä Zukkeliangin puolella. Mä veikkaan, että se on vaan muurina siihen tällä hetkellä ja siellä kriidataan sit. Siellä lähteekö Queeni alas ja paskaks vaan! Ja Zukel on vähän noin lingit myöhässä ja tässä saattais Pupu ehkä saada parhaimmillaan tän 3 peruutettu. Tuskin, koska siellä on 20 lingiä tulossa lisää Zukelta. Kohta lähdetään lipettiin täältä. Ja kato, Mutaliske, Spire on aloitettu. Kappas niipäs onkin, sieltä se tulee.
kun se aloitti lairin niin nopeeta, että Mutta tosi jännä, kun siellä on vaan toisaalta 3 kaasua. Yleensä mutaliskit vaatii 4 kaasua. siellä on nyt 4 aloitettu just. Koska mä oon Terran pelaaja ja siis niinku mulla on tietyt koolit tälleen 10 vuoden jälkeenkin, että milloin tulee mutaliski ja ne ensimmäiset koolit on se, että sä näet 4 kaasua, niin silloin sille tulee erittäin todennäköisesti Joo, mutaliski. mä en oo koskaan oppinut kattoo näitä kaasuja, et älkää kytkö multa. No se on Protoss-pelaajan vika, niin Näki myös turnaustuloksissa, että täytyy olla siellä losereitten puolella. sieltä pääs Lingit meiniin skouttaamaan mitä Tsugella Kelaa, on. jos sulla ois mun aivot ja sun nuoruus. Voittamaton yhdistelmä. Ja muta vastaan muta näyttää tulevan. Saadaanko deffattua tää? Ling ei oo aika vähän tuolla pupulla tällä hetkellä, mutta siellä on paljon roachia. No ja Queenit on aika hyviä ukkoja, kun lisää sitä Depsia, Transfuse on sen verran hyvä AB liittyy, et siitä pitää jengit hengissä. Nyt se Spira alkaa valmistumaan, Pupu on kerännyt ihan ok pankin kaasu. Nyt voisi olla enemmän, jos ollaan otettu se 4 kaasua aikaisemmin. Saataisiin lisää, mutta nyt saadaan kuitenkin se 5-6 mutaliskia aloitettu ja sekin voi olla aika ilkeä yllätys Sugelle. Tietysti omat mutat tai korruptorit tulee aika nopeasti, niin ei mitään pelin lopettaa vahinkoa tässä Pupuassa Mutta samassa nyt aikaa. rehellisesti pitää aika paljon näillä 5 mutaliskilla saada tehtyä, kun Zukkeliangilla on tuolla 14 kerääjää enemmän tällä hetkellä, että laitettiin kyllä oma W pohjaan noissa droneissa, mutta silti ollaan aika paljon jäljessä tällä hetkellä. Ja nyt ne 5 tulee ja siinä on semmonen 40 sekunnin timing, ehkä 50 sekunnin timing, kun pitää saada aika paljon damagea tehtyä ja tasoittaa drone countit tuolla tällä hetkellä. Ja tää yksi Overlordi ei valitettavasti ole se, millä tasoitetaan. Joo, ja tässä on vielä se, että Tsugeliangilla on toi Spire melkein valmis ja siellä on niinku 1000 pankissa, niin Tsuge saa suoraan 12 mutaliskia aloitettua tähän näin. Mikä aiheuttaa sen, että Pupun mutat on vaan ihan suoraan kusessa 1v1. Kyllä, ja siellä otettiin +1. Ja Pupun tarkoitus ei ollut alun perinkään massata mutaliskia. Nyt se sit marssii ja näillä pitäisi oikeesti saada vähän juttuja tehty. Siellä tulee mennä 9 mutaliskia. Ja jos noin 9 mutaliskia menee yhteen kasaan ja ne pääsee iskuetäisyydelle noihin 5 mutaliskiin, niin ne kaikki saa kyllä tapettua noin kaikki tosta noin. Joo, no ihan hyvä peliliike Pupulta sinänsä se, että ei nyt overcommitattu mutaa. Siellä on tehty aika iso määrä roachia. Itse tykkäisin jostain Roach Corruptor timingista tän, koska se on ollut aika Miten historiallisesti... sä Roach korruptaat, jos sillä on 9 mutaliskia vastustajalla? Niin, mutta se Corruptorit on hyviä mutaliskejä vastaan. Koska Pupu teki vaan ne 5 mutaliskia ja sen jälkeen en yhtään enempää. Meillä on Roach Speedi, Tsuge ei ottanut aloittaa sitä. Jonkunnäköis Roach timingissa voisi olla pieni aikaikkuna, Kuulehan millä nulikka, saadaan niin tehtyä katsopas tonne vahinkoa. alas nyt keräjämäärää. Siellä on 12 enemmän ja 12 mutaliskia enemmän. Tuo Pupu ei voi lähteä tuolta basesta yhtään mihinkään tällä hetkellä, vaan se joutuu alistumaan tuolla. Siellä lähtee duelaamaan, siellä on 20 roachia, keräjikää ei ole yhtään. Tää peli on ohi. Niin pitäisi olla ne korruptorit, jos olisi sieltä korruptorit, lähtee- kaikki olisi hyvin. Mut sieltä lähtee Pupu vastahyökkäykseen nyt. Siellä on toisella puolella melkein tää Ling Roach-pallo. Tsuge joutuu pakottua pois. Mä en oo ihan varma minkä takia Pupu ottaa tässä vaiheessa +1 melee-upin. Se ei välttämättä ole hirveän hyvä, jos sä aiot pelaa massa Roachia. Sieltä nyt Pupun nukot tulee, että tämän Roach-pallon on pakko tehdä niin paljon vahinkoa kuin mahdollista. Mut siellä on Tsugen lingit jo piirittänyt. Kaikki Pupun lingit kuolee. Mutaliskit tulee tukemaan Roachia. Yhtään keräjää ei ole vielä kuullut ja Tsuge ottaa ihan massiivisen Joo, johdon. mennäänkö seuraavaan peliin? Tää taitaa olla ohi. Siis tää mua ärsyttää niinku siis... Ei tässä ollut mitään järkeä tässä koko pelissä niinku missään vaiheessa. Nyt siellä on vieläkin ne 20 mutaliskia, siellä on keräjäliidit 15 keräjää enemmän ja 60 supluja enemmän. Mitä? No, niin. Tsuge tulee ja ounaa. Puhu varmaan lähtee pelistä aika pian, se on muutamat circlingit, juoksentelee ympäriinsä, mutta Tsugella on vaan niin paljon mutaliskia. Mutaliska on kuitenkin ihan kelvollinen unitti, että ainut tukko, millä se hävi on Corruptor. Sanopahan vaan. Mutta ei oo Pupul korruptori ja ei taida olla paljon toivoa enää tämän pelin kääntämisestä. Mut tässä pelissä oli kans se, että Pupu lähti tollaseen niinku melkein voisi sanoa 2 basen mutaliskiin. Mut se drone-countti oli ihan järkyttävän matala verrattuna Tsugeen. Niinku Tsuge pääsi johonkin 54, kun Pupulla oli about 30 dronea. Ja mun mielestä tollasta eroa ei voi mirror matchupissa tapahtua. Tässä pitää vähän kommentoida. Huomatkaa, kuinka tarkasti nämä pelaajat on laittanut hiirimatot ja hiiret ja näytöt tohon. Siellä ollaan viivottimen kanssa katsottu, että ollaan täydellisessä suorakulmassa tossa noin. Mut tossakin on eroja. Siinä näkee, että Tsugeliangin näppis on tosi lähellä pöydän reunaa, kun taas Pupun on ihan tuon niinku näytön jalassa No mutta kiinni. se johtuu nyt siitä, että Pupulla on huomattavasti jossain mahaa. Mut Pupul kuitenkin hiirimatto on taas kauempaan verrattuna Tsugeliangilla hiirimatto ihan pöydässä kiinni. Tässä on tämmöiset
koulukuntaerot selkeästi. Muistaaks kukaan miten Flashilla oli? Olisiko siitä pitänyt ottaa oppia? En kyllä muista. Mut eiks Ranteella ole parempi, että on vähän jotain tukea? Tai kai sen takia ne myy niitä rannetukia. No, miten se nyt ottaa? Mutta, Pupu tosiaan voitti upper bracketissa Zhuge-Liangin 3-0. Nyt Zhuge ottaa ekan mapin. Onko Pupun henkinen ote rikki? En usko. Kyllä Pupu tästä voittaa. Kattokaa tota ilmettä tällä hetkellä. Niin kuin jos olisi tehtäis Terminaattorista uusi elokuva, niin Pupu voisi olla se niinku uusi päänäyttelijä siinä. Niin. No se on oikeassa yläkulmassa on Benjamin seuraava Arnold Schwarzenegger Puha, eli tunnetaan Mikä? myös toisella nimellä Pupu. Siellä se on. Ja vasemmassa alakulmassa sininen Sergi, Venley, Dai, Zhuge-Liang. Jotkut tuntevat hänet jollain muullakin nimellä, mutta Zhugehan se siellä. Nimiä on ollut vuosien varrella erittäin monta. Muistaakseni Suomen Pelit-lehti käytti nimeä Rautaperse aikoinaan. Se oli aika upea kyllä artikkeli. Siinä oli muutenkin siinä artikkelissa kaikki ihan hirveeltä. Ja Rautaperse tuli siitä nimestä, kun Zhuge-Liang pelasi maailman pisimmän StarCraft-matsin, joka oli tämmönen virallinen matsi. Taisi voittaakin sen loppujen lopuksi. Voitti, ja siinä kävi vielä silleen, että Lille Kanin vastustaja sen jälkeen diskattiin, koska hän oli heittänyt jotain mystistä läppää siinä pelin loppupuolella. Kannatti istua ne 3 tuntia, oli hyvä ajankäyttö. Oli. Aika samankaltaiset avaukset toki Hatch Firsti molemmilta, mutta Pupu otti ton kaasun ja sit poolin. Zhuge ottaa poolin, ei kaasua. Nyt on vähän erilaiset tosissaan. Yleensä tuo kaasu ottaminen tarkoittaa sitä, että halutaan pelaa vähän aggressiivisemmin. Siinä on, tällä hetkellä toi kaasu on 20 sekuntia aikaisemmin kuin tuolla vastustajalla, niin speedi saattaa olla 20 sekunnin timing, mutta toisaalta sitten ei ole mitään hyötyä tällä hetkellä, kun tuossa kaasussa on vaan 2 kerääjää jostain syystä. Mitäs tää Alkyone? Onks tää teidän suosikkikartta? Tää oli yksi paskimmista kartoista. Mä en muista näitä karttoja ollenkaan. No tässä on toi niinku 2 puolta tässä. Tuossa on noin kusiset mineraalit tuossa blokkaamassa ton oikean puolen kokonaan tässä näin. Niinku, mä niinku olisin halunnut vetoa tän kartan, mutta jokaisessa pelissä missä mä pelasin, niin Velmu ja Zhuge-Liang molemmat vetostaa mun puolesta ja mä olin tyytyväinen. Se on ihan... Sitten tuossa on toi Watchtoveri keskellä. Ja niin kun, hirveän vaikea, niin kun varsinkin Terranilla, jolla pitää flankätä mun mielestä ja niin kun olla autospositiossa, ja saat pelaa vaan puolta karttaa, niin se on huomattavasti vaikeampaa. Saataisiko me nähdä Pupun maini nopeeta? Mua kiinnostaa tuolla. Mikäs siellä on? Lähinnä kaasupainosta, että siellä on 2/3 ton speedin kanssa aloitettu, joten tuskin mitään ihan giga-aggressiivista tulee. Mutta toisaalta kun siellä on se 2/3, niin siinä voisi periaatteessa heittää Banenestin, koittaa painaa kolmosbasea ja tehdä joku pari defense sinne. Joo, kyllä tää on ihan hyvän näköinen Pupulle sinällään. Joo, 3 hatcheria on kuitenkin enemmän aina kuin 2 hatcheria. Aikaisemmassa pelissä Zhuge oli se pelaaja, joka expas ja osasi hyödyntää sitä ekonomista etuja, puhuu pelasta passiivista Matlandru-recountin peliä, mikä ei oikein toiminut, ei saatu tarpeeksi niitä mutaliskeja. Hävittiin se, että kaverilla oli vaan enemmän kamaa. Niin nyt tällä kertaa Zhuge-Liang on se, joka menee tosi nopeeseen Lairtekkiin. Tää on niin nopea, että olisikohan tässä sit joku all-in buildi kyseessä. Mä veikkaisin Roachia tällä kertaa, koska siellä on vaan yksi kaasu otettu tällä hetkellä. Ja uskottaa sillä on Roach Warren myös. Mut kun toi oli niin nopea lairi, niin musta tuntuu, että se voisi ihan hyvin heittää niinku 3 kaasua lisää. Ja sieltä tulee mutaliski, sieltä tulee! Mutta toi on just toi, niinku, jos sä pelaat kahelvasella tälleen, niin sä haluat tehdä ton Roach Warren ja Evon tohon muuriin, niin se näyttää siltä, että sieltä voisi tulla Roacheja. Koska jos sä et tee niitä, niin sit vihu tietää saman tien, että okei, tää on mutaliski, ei oo mitään muut vaihtoehtoa. Kysymys on tässä vaiheessa, luuletteko, että Zhuge-Liang feikkaa +1 atakkia tuolta tällä hetkellä, vai antaako se mennä sen loppuun? Todennäköisesti se tekee silleen, että se tekee jonkun just 5-6 mutaliskia, hakee noi Overlordit kartalta ja sen jälkeen alkaa tekee Roacheja. Se on mun veikkaukseni. Joo, kohtaan se nähdään. Lairi on nyt valmiina ja kohta sinne ilmestyy Roach Speedi. Okei. Huomasin, että se on ammattilaisuuden. Mä olin sanoa jos Pireen, mutta sitten nyt tulikin Roach Speedi. Niin ajatus muuttui mukana. Joo, mutta sieltä Overseer kanssa saadaan nopea scoutti, ehkä Zhugen buildi oli vaan 2 base scout, mikä ei oo hirveän hyvä buildi, mutta 4 Roachia.
Spire maksaa sen mitä maksaa ja kohta siihen olisi rahaa, mutta siellä vaan lisätään Roachia kyllä. Ilmeisesti ei olla muuta iskeä tässä pelissä näkemässä. Tuskinpa. Lairi tulos myös Pupulla. Roacheja ei ole vielä tehty. No niin, sieltä tulee 6 ensimmäistä. Keräjämäärät on täysin samat. Mua huvittaa aina näitä serkkien keräjämäärät. Ihan kun näissä jossain niinku Excel-taulukossa niinku, että 44 tai sit jos teet yli, niin oot gigatuhmaa aina. Mut onks toi Spine... Kato, Pupu tekee Spine Crawleria. Se ajattelee, että täältä tulee oikeasti painetta. No sen on pakko tehdä se spine, koska sillä ei ole speedia ja vastustajalla on speedi. Ja historiallisesti Napoleonin taktiikoilla niin se jompi liikkuu paremmin voittaa pelin. Ja sillä on myös +1 upgrade advantage tuolla noin. Ja joo, tää on itse asiassa Zugelta ihan puhdas 2 basen all-in. Pupu skouttaa tän, sieltä näkee tosi monta Roachia. Pitäis tietää tässä vaiheessa, että okei, tää on tulossa, että nyt pitäis Kato, ne kuningattaretkin liikkuu sinne. Joo, täältä tulee nää Overlordit levittää tota creeppiä tohon noin. Siinä on kauhea tollanen niinku moottoritie. Autobaana tulee tohon noin, just Kyllä. näin. E75 laitettu Lahteen pitkin siitä. On sitä Pupun base sit Lahti. Jos Pupun base on Lahti, niin me ei ainakaan haluaisi olla Pupun basessa. Mut kun, no, tässä on Zugel pieni aikaikkuna siihen ennen kuin tai siitä Zugelet on paremmat upgrade, mutta tässä vorpataan Ravageri näyttää siltä, että Pupu ehtii saamaan +1 aseet valmiiksi, mikä on tosi hyvä juttu Pupulle, koska se haluttaa pelaa Allin niin vasta, jos Allinalla on paremmat upgradeit. Zuge ei vielä tuu ramppilla, jos Ravagerin pitää ottaa kiinni, ja kun Queenit menee autobaaniin Suomessa on nopeusrajoitukset, ei päästä 200. Nyt tapella Miss Queenit ei ole näky missäkään, 2 Spinecrawleria Pupulle, lisää paljon DPS tähän tappeluun. Ja Pupulla on myös niinku armeijasupli melkein sama, siellä on se Spinecrawleri, tuo kävi toisen puolella karttaa Lingit peruuttamasta Zugen 3, eli mitään B-suunnitelmaa tästä Zugelle ei ole. Täällä on pakko tehdä vahinkoa ja se on pakko tehdä nyt. Mutta toisaalta tää nyt on hyvä Pupulle, suplut on samassa, mutta niinku lisävoimat tulee niinku paljon aikaisemmin aina Pupulle. Tässä olisi hyvä konkeini. Valitettavasti sulla on pari Ravagea, mitkä ampuu tuolla backline siegeen. Meneekö läpi siitä, niin sieltä katsotaan, pahasti näyttää. Joo, Pupun pitäisi melkein tässä vaiheessa vetää droneja, siellä ei ole myöskään lingejä tankkaamassa näitä, ja noin Ravagerit tekee niin paljon vahinkoa, kun ne outrangee noin roachit. Pupun kaikki yksiköt ei ole päässyt ampumaan, Spinecrawleri tulee nyt tukemaan, mutta ehkä vähän liian myöhään. Pupu vetää dronet mukaan, tietää, että tässä taistellaan epätoivosta puolustussotaa Zugeliangin hyökkäysjoukkoja vastaan. Vielä kestää toistaiseksi Pupu, mutta suplit on ihan järkyttävästi Zugeliangin edelle. Vittu toi Tserkki on imba. No ei Pupun puolustus ei todellakaan ollut se mitä luultiin. Kaikki näytti ihan hyvältä, oltiin samoissa supluissa, samoissa upgradeissa. 2 Spinecrawleria, niin vaan Zugel löysi sen paikan, missä ei ollut niitä puolustuksia. Ja nyt Anu suplu on 2 kertaa isompi Zugel, että Zugel ottaa 3, tietää, että Pupu on vetänyt kerää, ollaan keräheilus. Kaikki pelimerkit on Zugen puolella ja Pupun pitää tehdä ihan taikatemppu, jos meinaa pysyä hengissä. Tossa oli kyllä iso virhe Pupulta, että olisi pitänyt ehkä flankkää tuolta takanta kanssa. Jos olisi vähän flankkannut takaa, se olisi saattanut voittaa, koska toi fightti meni täysin siihen, että Zugeliangilla on noin pari Ravageria, jolla on +1 enemmän rangeja vai 2 enemmän rangeja kuin Roacheilla, ja ne pystyy ampumaan sieltä takalta, ja kaikki Pupun äijät ei päässyt tappelemaan siinä. Jos olisi tehnyt pienen flankin tehnyt sieltä takaa, ja no right-clickit Ravagereihin pam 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 pam, niin se olisi varmaan mennyt eri tavalla se taktiikka. Oi, oispa murrettu Tserkki. Mua kiinnostaa kans tässä näin, kun Pupulla oli tosiaan ne lingit siellä toisella puolella peruttaa sen hatcherin. Mä mietin, että kuoliks ne sit vaan niinku Zugen rallyyn vai mitä siinä tapahtui, koska ne ois ollut kans tosi hyödyllisiä tossa taistelussa tankkaamassa noit ensimmäisiä Roachin ja Ravagerien osumia, niin Pupu ois saanut tehtyä damagea, kun taas Zugen damage käytännössä menee hukkaan. Erittäin hyvä kysymys, mutta no niin, no 2-0 tilanne ja nyt Pupun pitää vetää kyllä joku kani hatusta ja muuttaa tätä peliä, että aika dominoivalta näyttää Zuge tässä vaiheessa. Tietysti Pupu kaato 3-0 Zugen, mutta nyt Zuge on kyllä tullut ihan uusilla pelihousuilla, uusi peli-ilme ja näyttää ihan siis eri pelaajalta melkein. Onko tietysti joku AI-alien ottanut Zugen aivot haltuunsa? Se on ihan sama mitä niinku tää peli robotti. menee, Miksu tulee voittamaan joka tapauksessa finaalit sieltä, niin Musta tuntuu, että mitä tässä kävi oli, että Zugeliang sai sellaisen motiboostin, kun se voitti Futserin. Ja nyt sen jälkeen sillä on sellainen fiilis, että nyt mä voitan tän turnauksen. No se on tietysti, jos kaataa Futserin, niin on semmonen, että voi voittaa kenet tahansa. Mä oon pitkään harkinnut, että näihin turnauksiin vois homma semmonen nyrkkeilykehä, niin päästäis biiffeen vetää aina tän jälkeen. Katsotaan sitten, kuka kaatais ketään. Katsotaan, jos meidän showmatsi onkin sit tällä kertaa sellainen VVE.
Mutta historia sanoo, että nämä miehet on pelannut aika usein ja suurimman osan ajasta ne tappelut on voittanut tää mies täällä oikeassa alakulmassa. Meta PL Zhuge-Liang. Tiedääks kukaan mikä on Meta PL? Ei todellakaan mitään. Se niinku kuulostaa näin niinku puhtaasti klaanitäkin niinku silleen puolesta joltain niinku tollaselta niinku puolalaiselta metalta. Ja sitten on muuten tuolla Assembly-koodi tällä hetkellä 555544. Voitte käydä laittaa sen Assemblyn sivulle ja voittaa jotain mahtavia palkintoja. Juuri näin. Just näin. Niin, pupu. Tosi se on. No. Ehkä mä mietin, että se on joku metaplayer, se on joku ironinen meemi. Silleen, me pelataan metagamea. En tiedä, viimeksi kun näin, niin siellä oli Menasen takia vielä. Ja vielä mulla oli Enken takia. Jännä nähdä kyllä. Nyt tosiaan molemmat on vaan Hatch Firstillä. Katsotaan onko tässä mitään eroja. Sieltä tullut aikamoinen paukahdus. Meinas korvat tuhoutua, mutta ei se mitään. Molemmat ottaa kaasun samaan aikaan, sitten tulee puulit. Eli nyt on käytännössä täysin peilikuvapuildit toisistaan. Joo, pupu aloitti dronen vähän aikaisemmin. Selkeä build order advantage, niin kuin ammattilaiset sanois. Ja varmaan tää kasaantuu sitten lumipalloefekti tyyli seuraavat 20 minuuttia, jos pupu voittaa. No niin, lopetaanhan tää lässytys. Mitä sä teette elämässä nykyisin? Luolis on nykyään töissä. Ei, mä oon tällä hetkellä työtön. Maksaks mä sun elämisen? Maksat. Mutta ei se mitään, mulla on työhaastattelu tulossa. Kohta mennään duuniin taas. Okei. Mitä Sempo tekee? Mä sain maisterin paperit käteen yliopistolta ja mikä sala? valtiotieteiden maisterit. Mikä sun tuleva työpaikka on? Se olisi kiva tietää. En kai mä joudu maksaa sunkin elämästä. Sori, rehellinen töitä tekevä veronmaksaja Samuli Romppanen kustantaa meidän molempien elämän tällä hetkellä. Kiitos tästä, Futser. Kyllä aina nauretaan niinku meikäläisille, että low IQ, mutta todellisuudessa mä maksan teidän elämisen. Niin, mutta eikö se ole high IQ laittaa jotkut romppaset maksaa meidän elämiset? Miten se on high IQ? No, sä maksat ja mä en tee mitään. Niin, katsotaan kuinka paljon mä maksan. Sitten et voi muuten syyttää, että mä annan veron kiertoon. Ootko muuten, Futser, nyt täytyy täysin muuttaa tätä, koska mun piti kysyä itse asiassa sitä ennen näitä. No? Ootko sä syönyt tota Meksikon pataa? En todellakaan. Se on hyvä. Se on hyvää. Mä söin kotona kanaariariisiä. Se on ihan mihin klassikko. aikaan? Mä heräsin 11, mä jaksoin puolet syödä, sit mä lähdin 1, vedin loput. No kyllä tässä pikkuhiljaa alkas vatsas varmaan ole tilaa. No mä menin, että mä voisin lähteä testaa sitä, tiedätkö, sitä uutta kebappilaa siinä kasinon alapuolella. Onko siinä uusi kebappila? On, mikä se on? Chatti varmaan tietää mikä kebab. Onko se Baba Döner vai? Oisko ollut Baba Döner? Se on kuulemma imba. No jos se on no joo, siellä pitäis melkein käydä. Tuutko mukaan? Niin, mutta kaikki suomalaiset döner-paikat on aika heikkoja esityksiä. Ei kun nimenomaan tää on erilainen. Niin, tää on se mesta, missä on kuulemma oikee Joo, döner. se on sanottu aika monta kertaa, että siellä on aito döneri. Sit sä meet sinne, se on semmoista kastikkessui Ei vaan. kun siellä kuule on erikseen laitettu siihen vartaaseen niitä lihoja silleen pam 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 Niin, pam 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 ja sitten ne grillailee siitä ja saat oikeenlaisia. Joo, ne etkä kuitenkin sitä samasta tukusta olettu niinku Niin paketti. Emeli, älä riko meidän koopiumia. Uittaa ne siinä kastikkeessa, lihanmaku hävii toiset, Saksaan pitää mennä, jos haluaa hyvää döneriä. Kyllä mä pikkuhiljaa alan miettiä, minkä takia Suomen valtiolla menee näin huonosti, että meidän valtiotieteen tohtorit on näin nolla IQ. Ei te ette vaan. No mä oon ihan iloinen teidän puolesta. Voitte elää tässä valheessa, että Suomessa on hyvää döneriä. Eläkää siinä. Mä en oo Nauttikaa testannut. siitä. Oot sä testannut Baba Döneri? En. Et oo, no niin. Kato, sä et voi sanoa mitään, ellei sä käy mun ja Futserin kanssa kebulla. Ei, mulla on usko mennyt kauan aikaa sitten. Laitapas TikTokki auki, niin näet minkälaista siellä on. On TikTokki muuten auki. vähän erilaista. Ei, tästä ei tuu kyllä yhtään mitään. Enemmän jotain tulee tästä StarCraft-tottelussa, missä molemmilla pelaajilla on käytössä ihan samat jutut. Ainut ero on se, että Suke menee Eikä on muuten ihan erilaista. Siellä on 4 kaasua toisella tulossa. Ja siellä on +1 panssari myös tulossa.
Noin, menee +1 aseisiin, eli +/- 0. Onko Tsukella lairia? Mut yleensä kun Ei. tehdään panssari, tehdään lingejä. Jota on Allini. Siis Tsukehan tekee Ling Roach Allinin ja se ottaa ton panssarin sitä varten, että Lingit ei kuolisi baneille. Mut mä en tiedä toimiiko se, koska Pupu tekee ihan helvetisti Roachia ja tuntuu, että se tekee oman Allinin. Nyt tulee banet, Lingit. No niin, ei ne tappele, mut kyllä hyvää döneriä haluu, niin Saksassa Frankfurtissa on yhden döner-vene. Se ajetaan aina sinne kesään, sit siellä saa döneriä, ostaa Meillä on vittu Suomessa papadöneriä, eikä mitään kusisia veneitä nyt tähän näin. Tule meidän kanssa sinne niin, et joudu puhua saksalaisesta dönereistä. Nyt on muuten sellainen juttu, että Pupu puskee. Ja Pupu puskee tonne toiselle puolelle. Ja Pupu ehkä haluu tehdä Tsugeliangin Roachista sitä döneriä, koska nyt mennään! Nyt mennään ineen! Roachit tulee! Pane räjähtää! Sieltä tulee! Tsugel on vielä lingei tulossa, mutta Pupu pitää noit banei hengissä. Siinä oli lähellä iso osuma. Pupu painaa päälle. Aina mennään! Suomen! Ja Armisupu on vieläkin antassa. Nyt Pupu Armisupu alkaa roolata ja näyttää se, että Tsuge saattaa pysyä hengissä. Missä on Pupun reinforcement? Ei näy lisää. Onko hyvin mikro? Tsugele tekee lisää Ravageria. Niin vaan pysyy hengissä ja Pupu Armisupu on enää puolessa. Se näytti hetken niin hyvältä. Mut niin vaan Tsugele onnistui puolustamaan. Ei saanut Pupu niitä baneling-osumia mitä etti. Ja nyt tässä on vähän sellainen pelottava juttu. Et joo, Pupu lähtee tekkaamaan ja Eko on sinällään sama. Mut Tsugen armyliidi on ihan järkyttävä. Ja voi olla, että Tsuge menee vaan tappaa. Ja tässä on kans se, että mä oon aika varma, että Tsugelle ei ole vieläkään lairia. Pupu on se vasta tulossa. Niin ja keräjämäärät on samat, molemmilla on 3 basea. Pupu tehnyt armeijaa sen verran, että Supluissa on 20 eroja. Vähän pelottaa tää Tsugelian vastahyökkäys. Siellä on tehdään 20 lisää. yksikköä enemmän. Niin, se on aika ja paljon. siellä on taas noita katapulttiroutseja. Ei vittu. Nyt Pupu, hyvä konkeivi siinä. Täydellinen A-luotan mestariteos. Ja siitä tulee lingit liskun taakse ja menee. Ai. Meidän Pupu ei viitä vittu. Mutta Ravageri kuolee osittain, mutta ei se vaan tunnu riittävän. GG. Tsugeliang tulee! Se on GG! Ja 3-0! Tsugeliang menee finaalin oppipoikaansa vastaan ja Futser on lyöty, Mikromaniaks on lyöty, minä olen lyöty, Döner on hävinnyt. Suomalainen Döner on hävinnyt, Emeli oli oikeassa ja Tsugeliang voittaa, menee finaaliin. Voihan vittu. No onneksi siellä on meidän mies Miksu vastassa. Siellä kätellään ystävällisesti. Mun pitää käydä Tsugelle ja antaa neuvot tän jälkeen, että millä Sinä et me kyllä taktiikalla auta voitetaan. yhtään mihinkään, oot nyt siinä. Miksu voittaa. Okei. Kumman sä haluat, et voittaa? Mulla on oikeastaan aika sama, mut sille se on jännä. Ei, siis koska niinku joko Miksu voittaa ja Suomen StarCraft-skenen niinku tää kakkospelaaja on virallisesti Miksu tai sit Tsuge vaan voittaa kokemuksella. Toivottavasti nähdään hyviä pelejä ja mitä muut ne sanoo? Kannustusta. Just Kannustusta. Joo. Nyt odotetaan tosiaan, Tsugeliang ilmestyy kohta tuohon vieraselle. Sieltähän tulee. Tää on niinku UFC, tällainen niinku voittokävely. Ei käy UFC-suurin voittaja, pysyy siinä ringissä, jos kaveri makaa maassa tajuttoman. No introkävely lähellä. Joo. Onneksi olkoon Tsugeliang, pääsit finaaliin. Kuuluuko tää mikki? Okei, nyt kuuluu. Nyt kuuluu. Se oli aika yksipuolinen sarja. Se oli niinku täysin toisinpäin sitten ja ensimmäisestä sarjasta. Mikä muuttui? Näin on. CVC on joskus tämmöstä kolikon heittoa ja mä oon vaan onnekas. Mä olin myös onnekas Futseria vastaan. Joo, ei ollut taidosta kiinni. Joo. Kyllä fakta oli, että mä olin paska, mutta ei se tee susta hyvää. Mä en sanonut, että mä oon hyvä. Miten miltä tuntuu nyt tässä meet sun oppipoikaa Miksuun vastaan finaaliin? Oot sä luottavainen? Onko sulla sellaisia kaatotaktiikoita? Eipä oikeastaan. Ei ollut niin paljon aikaa treenata tähän kuin nykyään on töissä. Toimistotöissä. Samanlainen fiilis kuin täällä Fraktion toimistossa. Tuntuu, että olis kotona. Mut, niin, Miksu ei enää ole kyllä oppipoika. Se on nyt se master. Niin, viime vuonna hävittiin Miksul tiukassarjassa. Mutta onko se ollut semmoinen, että saadaan kuitenkin tiukkasarja aikaa vai ei kai nyt ole ihan pyyhet heitetty kokonaan kehään?
Mä luulin, että tulee käymään vähän samalla tavalla kuin viime vuonna. Tiukkaa tulee olemaan. Se on ihan hyvä. Toi vaan kuulosti siltä, että mä ajattelin, että sä aiot sanoa, että tiukkaa tulee olemaan ja sit Mikso voittaa. Mä mietin, että se olisi ollut aika niinku tällainen häviävä miehen juttu, mutta kyllä mulla on luottoa. Sieltä saattaa löytyä sellainen henkinen yliote. Paljon sun veroprosentti on? Nyt menee henkilökohtaisiin kysymyksiin. Onko se yli 10? Mä en halua kommentoida näistä Vittu, mä maksan senkin elämisen. live-striimissä. No mutta joka tapauksessa, Eemeli, onko sulla vielä mitään kysyttävää? Ei ainoastaan se, mitä me miettii, on vieläkin nämä Döner-jutut. Onko Jugen mielipide Suomen vastaan ulkomaailma Döner tai mistään muusta kebabista? Mikä on makumaailma? Olen joskus varmaan syönyt kebabia ulkomailla, mutta mä en enää muista. Okei, ihan jees. Mutta sen mä sanoin, että Suomessa on hyvä se Wörner. Wörner on kyllä hyvä, joo, samaa mieltä. Se seitan homma, kyllä. Ja tästä onkin hyvä mennä mainoskatkolle. Kun palaamme